Se tapahtui. Se vihdoin tapahtui. En uskonut sitä todeksi, mutta totta se oli. Hieroin silmiäni. Itkin sikiöasennossa ja otin kylmän suihkun. En siltikään pystynyt prosessoimaan, mitä olikaan tapahtunut. Sitten ymmärsin. Ymmärsin, että tämä oli totta. Tämä oli se, mitä olin jo pitkään odottanut, mutta en koskaan uskonut saavuttavani. Se tuntui vielä jokin aika sitten mahdottomalta. Mutta hetki oli tullut. Vihdoin. Ja viimein. Tuot subskribettajaa! Kiitos.